eläinlaitos tää päähän. Ja jotenkin tuntuu, että mulla on vähän korvia puolella tänään. Janne ihan oikeesti. Nyt voit käyttää tätä. Janne. Eikö mä vaan kokeilin koko, että Ihan oikeesti. kun kirjoittaa saa. Tää. No mitä? Miksi oikeesti voi olla kunnolla? No mä oon. Et ole. Janne, ei nyt oo kivaa. Onhan tää kivaa. Ihan oikeesti sä et oo ottanut Eikö se naurata yhtään? No ei. No mä ajattelin tehdä tämmösen tempot, jos sä tykkäät tästä. Janne, ihan oikeesti. Voitko lopettaa? No, nyt, tossa. Janne! Joo, nyt kuule jo ihan oikein. Hei, Tiina, hei, kuulta rakaa.